Ja tervetuloa oikein paljon taas Cafe Board Gamein roolipelien pariin. Mä oon tosiaan tänään teidän pelin johtajana, että Ilmari on nimi ja mulla on tässä 4 pelaajaa pöydässä ja nyt on adrenaliini jo valmiiksi itselläkin sen verran korkealla, että otetaan tähän alkuun vaan tuollaiset lyhyet nimi ja 1 sana kuvastamaan fiilistä. Saa olla yhdyssana. Ja lähdetään tällä kertaa Antista liikkeelle. Tosiaan Antti-nimi ja sana on myötätunto. Aave on nimi ja sana on kauhistunut. Nimi on Valtteri ja sana on hämmentynyt. Nimi on Helmi ja sana on kutkuttava. Ja nyt me lähdetään sitten noppat ja improvisaatio meitä siivittäen adrenaliinin kuohuihin. Eli luvassa on Merheal raudoittajat. Kohdattuanne haltijakapinaryhmä kipinän ja kuulusteltuanne yhtä heistä Nialin karuilla otteilla, niin Eltrid, Gustav ja Aurelio, te seisotte hämärän tyrmäkäytävän toisessa päässä, kuulen takaanne verisen yskinnän, kun Nial saapuu veistään putsaten raportoimaan teille kuulustelujensa tulokset. No niin, tilanne on vielä kesken. Nimittäin näitä riimuja, sellaisia, jonkalainen heitettiin linnaan. Niitä on useita ympäri kaupunkia. Ja niitä tulee räjähtämään keskipäivällä, illan suussa ja keskiyöllä. Ja ilmeisesti tästä eteenpäin jatkuvasti, jolle me löydä niitä ja pysty estämään tätä. Tämä haltija kertoi veljestä, Navren taisi olla hänen nimensä, joka oli tämän partion johtajan veli siis. Hänet meidän pitäisi löytää. Hän varmasti tietää, mihin hänen veljensä on kätkenyt nämä riimut. Kertoiko hän mitään, missä tämä Navren voisi olla? Hän ei tiennyt. Ja olet varma, että hän puhui totta. Aurelio, minä olen varma. Kiitos Nial. Tämä oli varmasti erittäin hyödyllistä. Meillä ei taida siis olla paljon aikaa, sanotko keskipäivällä? Kyllä. Täytyy siis toimia. Etsikäämme tämä Navreen käsimme. No ryhmänjohtaja, mistä aloitamme? Lähdemme sinne haltioiden alueelle selvittämään. Tietäisivätkö he asiasta mitään? Olen samaa mieltä. Entäs mitä me teemme tälle toiselle vangille? Nial menee katsomaan näitä erilaisia tavaroita, joita näiltä vangeilta on otettu. Näet siinä kirjoitusvälineitä, viittaa, nahkahaarniskaa, muutaman kiiltävän veitsen, hopeakolikon. Ei sen enempää. Nial ottaa hopeakolikon käteensä, heittää sen ilmaan, ottaa sen kiinni ja laittaa taskuunsa. Ehkäpä voimme jättää hänet tänne. Selvä. Ehkä haemme muutaman harniskan. Minä voisin käyttää sitä varsiousta. Muutamia varusteita. Hengitämme hetken ja sitten lähdemme. Tehdään näin. Ja te tosiaan otatte tässä näin varustautuessa uudelleen Gustav, Nial, te löydätte itsellenne uudet haarniskat ja myös varsiousen Gustaville ja pystytte myös ottamaan hetken levon ja näin parannutte yhdestä haavasta ja myös yhdestä taakasta. Ja sen jälkeen te astelette ryhmänä ulos Davrenin linnasta
tähän jälleen rakennettuun Davrenin tornin kaupunkiin pilvet ovat kerääntyneet tummana taivaan peitoksi, ehkä ennakoiden jonkinlaista mereltä hiljalleen lähestyvää myrskyä. Ja te astelette tällaisen supisevan väen poikki, jotka heittää teihin vähän pelokkaita, mutta myös kunnioittavia katseita. Sana tästä kipinän iskusta on levinnyt kaikkien huulille, mutta kaikki myös tietävät, että te olette niitä vahtikoiria, jotka ovat pitäneet heidät turvassa. Joskin Gustav saa muutaman epäilevän katseen, jopa takapäin kuuluu sylkäisyn ääni, aivan pelkästään niiden pitkien suipponevien korviesi tähden. Gustav, sinähän olet suosittu täällä päin. Minä olen suosittu kaikkialla. Jatketaan matkaa. Aurelio harppoo Eldridin luo ja matalan äänen sanoi hänelle, että me ehtisimme vielä evakuoida osan kaupunkia. Tuo on totta. Ja hyvä idea. Kiitos. Mitä teemme? Onko kaartilaisia lähellä? Pystyt huomaamaan muutaman, kun te kävelette ylätorin poikki, missä on muutamia kojuja ja muutama... Näyttää olevan jonkinlainen kruununkaartin kapteeni ohjeistamassa tällaista pientä joukkoa tällaisilla keihäillä sonnustautuneita sotilaita. Ilmeisesti hekin ovat aloittaneet jonkinlaisen tarkkailun ja etsinnän uusien kipinän hyökkäysten varalta. Eldrid menee tämän kapteenin luokse. Joo, tällainen parrakas vanha mies kääntää katsensa suhun. Niin. Evakuoikaa kyläläiset. Evakuoikaa kyläläiset. Tarkoitatteko, että koko kylä vai? Viekää heidät pois täältä. Pois. Niin kuin, että minne pois? Tonne palaneeseen metsään vai niin kuin suojaan koteihinsa vai linnaan vai että... Suojaan. Onko täällä mitään suojaisaa paikkaa heille? No, me oltiin linnassa silloin, kun ainakin noi minuariet tuli oman liekkiensä kanssa. Paitsi tietysti noi haltijat, joille riitti pelkkä ystävyys minuarien kanssa suojaksi. Ja sitten on tietysti, kyllä jokaisella on talossa joku kellari, mutta minkälainen uhka tässä nyt on? En voi kertoa uhkasta lisää, mutta ohjeistakaa kyläläiset kellareihinsa piiloon. Selvä, kyllä me näin tehdään Gustav sitten. lähestyy myös sitä tilannetta. Aloittakaa satamasta ja tehkää tämä mahdollisimman rauhallisesti, mahdollisimman pienin äänin. Ette täyhätä paniikkia, ettekä mahdollisesti ilmianna näille uhkaaville voimille, mitä olemme tekemässä, koska silloin he voivat iskeä aikaisemmin. Asia selvä. Mene ensin suoraan linnanvoudin luokse, kerro tästä asiasta. Hän päättää siitä eteenpäin. Asia selvä, herra raudoittaja. Me tehdään tietysti niin kuin te meitä käskette. Kiitos. No niin, ja vauhtia sitten. Kyllä. No niin, te kuulitte, eli voudin luokse ja sitten hän alkaa ohjeistamaan tätä ryhmäänsä. Te jatkatte Kaunokorttelille eleganteista, jopa kolmikerroksisista taloista koostuva värikäs kortteli, jota kiertää sammaloitunut vyötärönkorkuinen muuri, joka ei ole edes tummunut tulen vaikutuksesta. Te jatkatte lähemmäs, huomaten tämän korttelin keskellä sen kaartuvan suureksi sisäpihaksi, jossa kohoaa 3 puuta. Koivu, jossa on kultaisen kellertävät lehdet, kuusi, jossa on hopeisen harmaat neulaset, sekä paksu vanha tammi. Jokaisen puun oksalle on solmittu pieniä onnenamuletteja. Ja teidän saapuessanne jokainen tästä niukasta korttelissa elävästä haltijasta vetää oven kiinni, sulkee ikkunan luukut, vetäytyy nopeasti jonnekin talojensa suojaan, kunnes koko kortteli teidän siellä ollessa vaikuttaa autiolta. Aurelio, mitä nämä puut oikein ovat? Tietääkö Aurelio näistä puista jotain? Aurelio tietäisi Rovenan imperiumissa etelässä haltijoiden ja ihmisten yhteisessä maassa kasvaneena, että
Nämä jokainen puu esittää yhtä haltijapyhimystä. Kultainen koivu on Erion, eli näiden haltioiden kaukainen esi-isä. Ja tammi on tiedon ja nokkeluuden pyhimys Celestil. Ja hopeinen kuusi on pimentohaltioiden salaperäinen pyhimys, jonka nimi ehkä vähän karkaa Aurelion mielestä, koska sitä ei usein tarvita. Mutta se on kuitenkin pimentohaltioiden. Kyllä. Aivan. Gustav katsoo myös niitä puita ja varsinkin niitä riipuksia ja riimuja ja niitä, niin onko siellä samanlaista symbolia, minkä Aurelio silloin otti siitä riipuksesta? Ei näytä olevan ainakaan nopealla vilkaisulla. Eldrid tutki myös, onko sitä samaa riimua, joka räjähti. Riittääkö Eldridin tietämys myyteistä ja legendoista paljastamaan hänelle etsimäänsä tai jotain avuksi? Ei riitä. Nämä symbolit eivät sano Eldridille juurikaan, mutta niitä tarkkaillessasi tällainen ylväs, ryppyjen uurtama haltijanainen lähestyy teitä. Hiukset virtaavat harmaantuneena kultana maahan asti. Hän on liikkunut lähes ääneti teidän luoksenne. Yllää monikerroksinen vaaleanoranssi kaapu. Mitä ikinä te täältä etsitte, voin taata, että ette tule löytämään sitä. Vaan silti olette täällä, joten kysykää. Ehkä vastaus saa vierailunne viipymään lyhyemmän hetken. Niall marssii naisen eteen. Navren. Tai jotain sinne päin. Kuulostaako tutulta? Tiedän hänet. Hän ja hänen veljensä ovat asuneet täällä korttelissa jo pidemmän aikaa. Missä heidän asumuksensa on? Hän osoittaa yhtä hieman kauemmas rakennettua, muita matalampaa siroa taloa. Toinen veljistä on paikalla tällä hetkellä. Toinen on teillä tietämättömillä. Yksi kysymys vielä. Miksi te haltijat olette niin kiinni taikuudessa? Osa on ja osa ei. Se on te ihmiset, jotka ajattelette, että me olemme kiinni taikuudessa. Taikuus on vähän niin kuin luonto. Yhtä luonnollista, yhtä yleistä niille, jotka sen kokevat ja näkevät. Te olette kiinni ruuassa, omaisuudessa, jatkuvassa rakentamisessa ja laajenemisessa. Ehkä me olemme kiinni luonnossa, siinä mikä on mennyt ja mitä emme saa takaisin. Tyhjää filosofiaa. Ehkä teidän näkökulmastanne olemme kiinni myös siinä. Sinussa me emme ole kiinni yhtään enempää. Mennään. Aurelio vielä lähtiessään sanoo haltijakielellä hänelle, että anteeksi ja kiitos. Olkaa hyvä, etelän ystävä. Ja te lähestytte tätä pientä rakennusta. Siinä on muutaman portaan päässä värikkäästi maalattu ulkoovi, muutamia värilasisia ikkunoita, yksi takapuolella, yksi katon rajassa. Näyttää hiljaiselta, mutta ikään kuin ikkunan läpi vähän kiiltelisi jonkinlainen valo. Pystyykö kattoa kiipeämään? Pystyy. Meidän pitää pitää huolta siitä, että hän ei pakene. Eikö niin? Niin täytyy. Jos minä menen yläkautta ja te menette alakautta. Kiipeä ensin. Näytä meille signaali, kun olet valmis, niin me menemme sisään. Selvä. Niin aloittaa kiipeilykoukkunsa ja yrittää sen avulla, jos sitä tarvitsee, kiivetä. Siinä tapauksessa kysyn, riittääkö ketteryytesi edulla tähän kiipeilykoukun kanssa avustettuun
kiinnittäessäsi koukkua huomaat sen raapaisevan hatarasti muutaman värikkään kattotiilen ja saman tien sisältä kuuluu pieni kilahdus ja hetken päästä valo sammutetaan. Pelkir sentään. Gustav menee ja potkaisee oven auki. Potkaiset Siron oven sisään ja näet itsesi suuntaan pyörähtävän puolihaltijan miehen kangastakissa, harteille kääräisty huivi ja käsissään yksi pitkä veitsi. Elegantit kasvonpiirteet kuin tällä aikaisemmin kohtaamallanne johtajalla tämän Kyömynenän kanssa. Hän ei ole pelkästään tämän toisen kipinän johtajan veli, vaan jopa kaksoisveli. Vieno merisuola haisee tässä talossa ja te huomaatte muutamat kalastustarvikkeet ja niukan sisustuksen, vaan pieni arkku on ollut pöydällä ja painettu kiinni juuri teidän saapuessa, jota hän varjelee toisella kädellä. Gustav osoittaa varsioisella tätä haltijaa ja sanoo, mieti vielä. Hän vaihtaa haltijakieleen katsoen Gustavia. Ja mikä onkaan saanut sinut, veli, yhdeksi heistä? Gustav katsoo haltijaa hämmentyneenä, koska hän ei osaa haltijakieltä. Aurelio vastaa hänelle, heitä veitsi vain pöydälle. Hyvä on. Minun tarkoitukseni ei ole aiheuttaa minkäänlaista ongelmaa. Hän laskee veitsen ja vetää kuitenkin tämän pienen arkun vähän lähemmäs. Istukaa toki. Voin jopa keittää teetä. Gustav jää seisomaan etuoven viereen, ei suoraan osoittaen varsiousta, mutta pitäen sen valmiina. Niall istuutuu pöydän viereen ja nostaa jalkansa pöydälle. Teetä? Kyllä kiitos. Hän nappaa sen pienen arkun ja painaa sen jonkinlaiseen laukkuun, mikä hänellä on siinä takin vieressä. Ja menee kohti pientä liettä ja alkaa kohentaa tulta sen alla uudelleen asettaen pannun. Kertokaa, miksi olette saapuneet tähän pieneen kortteliinne. Minä olen kuullut paljon teidän laisistanne, mutta koitan suhtautua tähän kaikkeen avoimesti. Kerrohan ensin, mitä tuossa laatikossa on, minkä piilotit. Minä en ole varma, onko se teidän asianne, mutta siinä on muutamia tekstejä. Kirjeenvaihtoa, jos haluatte. Tämä saattaa olla juuri sellaista kirjeenvaihtoa, mitä me tulimme tänne selvittämään. Kyllä, voit suorastaan lukea ne kirjeet meille, samalla kun tarjoilet meille teetä. Aurelio siirtyy hänen luokseen katsomaan, että hän tekee teetä, mutta varmistamaan, ettei tee mitään äkillisiä liikkeitä. Riittääkö Aurelion havainnointi pitämään häntä tarkasti silmällä? Riittää. Huomaat hänen järjestelevän muutamia yrttejä ja sun katseesi alla hän laskee yhden niistä sivuun, valiten, että hän ei sekoita sitä teidän teehenne. Jonka jälkeen hän jättää teen hautumaan. No, arvon raudoittajat, te haluatte minun kirjeeni ilman mitään syytä, ilman minkäänlaista lupaa muuta kuin omanne. Te uskotte sen olevan vaaraksi. Minä epäilen näiden aikaisempien räjähdysten seurauksena, että te olette joutuneet tapaamaan minun veljeni, eikö totta? Olemme. Me olemme joutuneet tapaamaan jo paljon enemmänkin. Hänen kasvonsa siinä käy syvä varjo, jonka hän pitkällä hengähdyksellä tuntuu rauhoittavan, vaikka se on tempoilemassa tunteeksi hänen sisällään. Siinä tapauksessa niiden takia, jotka vielä eivät ole jääneet teidän harmaaseen kouraanne, niin minä haluaisin hieroa teidän kanssanne kauppaa, tarjouksen. Minä en aio uhkailla, mutta ennen Davrenin linnalle lähtöä minun veljeni
uhkasi asettaa räjähtävän riimun eri puolille kaupunkia. Minä en tiedä missä nämä riimut ovat, mutta minä uskon, että jos annatte minulle mahdollisuuden, on minun vallassani purkaa ne taikuutta hyödyntäen. Minä tiedän, että se on kiellettyä, joten siksi kysyn lupaanne. Tämä palvelus siksi, että liian moni tässä kaupungissa on jo saanut kuolla. Velhojen liekeissä, kruununkaartin seipäissä, se on samantekevää. Hinta on ollut liian kova. Mutta tämä ei ole pelkkä avosydäminen tarjous. Minä tarvitsen jotain Linnanvoudilta. Uuden laivan, viikon muonavarat ja mahdollisuuden lähteä tästä kaupungista lastini kanssa ja ystävieni kanssa. Te pääsette riimuista. Te pääsette meistä, jotka emme koskaan ole halunneet ketään vahingoittaa. Joo, se kyllä kävi tuolla linnakkeessa hyvin selkeäksi, että ette halua ketään vahingoittaa. Minkälaisesta rahdista me puhumme? Sellaisesta, joka ei vahingoita teitä millään tavalla. Emme puhuneet vahingoittamisesta miten, joten se vahingoittaa jotakuta muuta. Se ei vahingoita ketään. Minä yritän varjella vanhaa tai tietoa. Pitää huolen siitä, että se mikä on niin kauan aikaa sitten kirjattu, se mikä on osa meidän, ja uskallanko jopa sanoa minuarien kulttuuria, ettei se sammu. Te tiedätte mistä puhun, ymmärrän. Ja nämä ystäväs, joiden kanssa sinä haluat paeta, kuuluvatko he Kipinään? Kipinä on veljeni nimi sille, mitä me teimme, mutta se ei koskaan ollut sitä hävitystä, mitä hän on nyt laskenut ilmi. Se oli ainoastaan seura, joka pyrki välittämään eteenpäin vanhaa tietoa pois niiltä rajoilta, jotka eivät sitä muutenkaan halua. Mitä te teette sillä? Poltatte sen? Onko sillä väliä, jos se ei enää ole täällä? Tiedätkö, mitä se teidän tieto, jota lähetitte eteenpäin virran mukana tuonne Nameleonin toisiin kyliin? Tiedätkö, mitä se sai aikaan? Olen tietoinen osasta siitä, mutta se on työkalu. Kirveellä voi hakata halkoja tai jotain muuta. Mutta jos sinä lähetät sitä henkilölle, jolla ei ole mitään käsitystä, kuinka käyttää kirvestä. Ja nyt ei puhuta mistään kirvestä. Kirves voi tuhota kokonaisen kylän, mutta se vie vuosia. Tämä tapahtui hetkessä. Me puhumme voimasta, joka tuhoaa silmänräpäyksessä. Miten edes kuvittelet vertaavasi taikuutta kirveeseen? Sinä, joka tietää taikuudesta niin paljon. Eikö sua hävetä? Voisin kysyä sinulta samaa. Celestilin lapsi, joka olet täällä tappamassa omaa kansaasi jostain sellaisesta, mitä et vain ymmärrä. Haltialta minä näytän, mutta haltija minä en ole. Et, se on selvää, vaan tarjoukseni pysyy. Haluan huomauttaa, että riimuja on monia ja teillä ei ole tarpeeksi aikaa etsiä niitä kaikkia. Mitä meidän johtajamme sanoo? Riimut on tuhottava, mutta taikuudella me emme sitä tee. Oletteko samaa mieltä? Olkoon niin. Odota hetki. Saisimmeko miettiä tätä avokätistä tarjoustanne rauhassa? Hyvä on. Haluatteko miettiä sisällä vai ulkona? Ja hän nostaa teepannun ja kaataa sellaisella yhdellä elegantilla liikkeellä 4 kuppia täyteen. Maistuuko? Minä en kiitos teetä juo.
No, toki. Menemmekö ulos vai jäämmekö tänne? Menemme ulos, mutta varmistamme, että hän pysyy sisällä. Olkaa hyvä. Minä odotan täällä oman kuppini kerran. Ja te nappaatte kupin, ne ketkä nappaa, ja astutte ulkopuolelle huomaten tummien pilvien yhä keskittyneen vahvemmin tämän kylän ylle. Ryhmänjohtaja, tehtiin tiimin kanssa päätös. Minä jään vahtimaan tätä. Selvä. Eldrid, kuuntele minua. Tämä haltija, tämä tieto, mikä tällä haltijalla on, se on liian vaarallista, jotta voisimme antaa sen vain mennä. Toisaalta emme voi uhrata yhtään enempää ihmishenkiä, joten ehdotan teemme seuraavaa. Suostumme hänen pyyntöönsä, mutta teemme laivasta sellaisen, että kun hän ystäviensä kanssa ja tietojensa kanssa lähtee purjehtimaan sillä, jotain tapahtuu, ehkä se uppoaa, ehkä se syttyy tuleen, ehkä jotain muuta, millä voimme varmistaa, että tämä tieto ja nämä ihmiset, haltijat, eivät pääse enää levittämään tuhoa ympärilleen. Eikö? Kuulostaa melko hyvältä suunnitelmalta. Onko Aureliolla ajatuksia tästä? Minun on oltava samaa mieltä Nialin kanssa, sillä säästymme suurimmilta osalta uhreilta ja estämme sen, että tämä tieto leviää jonnekin, missä se voi tehdä paljon enemmän vielä tuhoa. Tehkäämme siis näin. Jos hän siis puhuu totta. Kyllä hän puhuu. Toivotaan niin. Mennään siis sisään. Te astelet. Samalla kun he saapuvat takaisin sisään, niin näytätkö sitä amulettia hänelle? Kenelle? Hän osoitan sitä haltijaa. Kysyn johtajalta ensin. Löysin kultistin johtajalta tällaisen. Näytä vaan. Anteeksi, Navren. Sanooko tämä sinulle mitään? Hänen pieni kyynelten kiille kohoaa hänen silmiinsä, hänen kätensä vähän vapisee, kun hän ottaa sen amuletin vastaan. Mä en anna sitä, mä vaan näytän sitä. Hän sanoo, mutta se ei ole mitään, mistä teidän tulisi huolehtia. Kunhan vain avain sellaiseen lukkoon, mitä ei tarvitse avata, jos pääsemme sopimukseen. Kai sinä ymmärrät, että sinun on pakko kertoa meille nyt, mitä tarkoitat. Tämä on jonkinnäköinen taika-amuletti, jonkinnäköinen avain. Me olemme sulkeneet piilopaikkamme taikuudella. Siinä kaikki. Luulisin, että tämä on avain sinne. Se on avain sinne, kyllä. Olemmeko me päässeet sopimukseen? Koska haluan muuttaa hiukan vaakaa. Sinun täytyy nyt olla todella rehellinen meille. Sinä tiedät, ketä me olemme. Ja sinä tiedät, että me olemme valmiita uhraamaan joka ikisen kyläläisen tässä kaupungissa, jos se tarkoittaa sitä, että taikuus tuhotaan. Joten jos nyt olet rehellinen ja kerrot kaiken, niin me voimme miettiä sinun tarjoustasi vakavasti. No, meillä on piilopaikka. Siellä on taianomainen sinetti, joka estää, että sinne ei voi mennä ilman tuota amulettia. Siellä on se, mitä me olemme keränneet, mitä meille on välitetty Celestilin seuraajilta. Eikö siinä ole teille tarpeeksi? Kuulostaa hyvältä minulle. Minusta tämä on ihan rehtiä puhetta ja minusta voisimme tarttua tähän tarjoukseen. Gustav perääntyy fyysisesti siitä tilanteesta. Eikö? Haluammehan me säästää ihmishenkiä. Kyllä. Me tartumme tarjoukseen. Järjestäkää minulle laiva. Teillä on aikaa enää hetki ennen ensimmäistä riimua. Minä teen loitsun laiturilla tai laivan kannella seisten niin, että tiedän pääseväni pois. Tämä järjestyy. Sopii. Ja
tämän tilanteen jälkeen Me astutaan ovesta ulos. Gustav puhaltaa pilliin, kotkapilliinsä. hetken päästä kivinokka laskeutuu suurien siipien kera luoksesi. Gustav silittää kevyesti kivinokan harmaata nokkaa. Osoittaa katseellaan tätä haltijaa. Seuraa. Ja kivinokka lehahtaa tämän rakennuksen katon päälle tarkkailemaan tätä haltijaa ja sitä hetkeä, milloin hän on ehkä poistumassa. Jonka jälkeen, mikä on teidän suuntanne, teidän on kiirehdittävä saadaksenne kaikki toteutettua ennen kuin on liian myöhäistä. Ja siitä seuraava luku kertoo meille lisää. Te olette saapuneet Davrenin linnaan, samaan kolkkoon huoneeseen, missä aikaisemmin tapasitte Voudin, tällaiseen laajaan, kaikuvaan eteishalliin. Ja siellä pöydän ääressä te käytte läpi Voudille teidän suunnitelmianne. Vähän leukansa raapien tää vihreä peikkonainen silmäilee teitä viirun silmillään. Pikkusen epävarmana, mutta valmiina kuulemaan teidän suunnitelmanne. Niin, no, elikkä se laiva, se kyllä onnistuu nopeastikin. Hän näyttää muutamalle kruununkaartilaiselle merkin ja laittakaa sieltä vaikka se pohjan tuuli valmiiksi ja sinne sitten ne muonavarat ja lisäkäskyjä odottakaa ja muutama kruununkaartilainen juoksee jo toteuttamaan. Mitäs muuta sitten? Tämä laiva, se pitää jollain tavalla, miten sen sanoisi kauniisti, neutraloida. Ehkäpä myrkytämme muonat, ehkäpä sytytämme öljytynnyrin laivaan niin, että sytytyslanka hitaasti palaa. Ja kun haltijat ovat päässeet avomerelle, laiva on jo ilmiliekeissä. Se sopisi heille hyväksi kohtaloksi. Mutta mikä olisi sellainen, mitä he eivät huomaa? Laiva on saatava tuhotuksi. Pelkkä muonan myrkyttäminen ei riitä, sillä sisältö jäisi silloin jäljelle. Kumpikin noista vaihtoehdoista on ihan toteutettavissa, että meillä on niin paljon rotamyrkkyä kaatamaan vaikka kokonainen Vyrmra, vaikka siitä varmaan saisi epäonnea. Mutta tarkoitan vaan, että sitten meillä on kyllä muutamat polttoöljyt tuolla varastossa ja voidaan joku sytytyslankaviritelmä varmasti tehdä, mutta jos minä olisin yhtä älykäs kuin nämä pitkäikäiset haltijat, niin totta kai minä nyt epäilisin siinä laivassa jotain petosta ihan ensin. Totta. Onko teillä satamassa jonkinnäköisiä suurempia aseita? No eipä kyllä kovin paljon. Ei jättänyt meille armeijan nyrkki juuri mitään, kun ne tässä kävi ja Aivan. sota poltti loput. Tämä ajankohta on myös aika puolipäivää alkaa koittaa pian ja siinä kohtassa kun jotain räjähtää, niin pitää huolehtia myös, ettei väkijoukko vaan käy toistensa kimppuun, ihmiset haltioiden, haltijat ihmisten. Koko tilanne on aika tulenarka, vaikka osa onkin siellä kellarissa. Mitäpä jos käyttäisimme taikuutta tämän laivan polttamiseen? Ei. Miten? Minä näen tässä vaan yhdet korvat. Ja jos sinulla on jotain loitsuja, niin minä niistä vaikenen, mutta... Minulla ei ole mitään loitsuja. Juu, kunhan kysyy vaan. Taikuutta me emme käytä. Kunhan ehdotin. Oot sä kyllä outo sälli. Minä olen aina tullut toimeen peikkojen kanssa. No sehän on kumma. Mitä teemme? Muonat ja myrkyt näyttävät olevan ainoa vaihtoehto. Onko teillä yhtään sotalaivaa tai laivaa käytettävissä? Meillä on yksi semmonen kevyt kaleeri. Ollaan käytetty sitä aina silloin tällöin partioimaan ja nyt itse asiassa komensin sen sulkemaan sataman. Me voisimme tehdä niin, että me kiinnitämme ylimääräisen ankkurin
laivaan kiinni. Me jätämme sen jonnekin rannalle, että he pääsevät etenemään laivalla eteenpäin ja luulevat, että pääsevät pois. Ja kun he vapauttavat pommit, ankkuri tippuu laiturilta veteen. Ja se ei kokonaan neutraloi laivaa, mutta se ainakin jarruttaa laivan niin, että me saamme sen kiinni. Kuulostaa hyvältä. Mitä sanoo johtajamme? Tämä kuulostaa näistä vaihtoehdoista parhaimmalta. No, sittenhän me tehdään näin. On se hyvä, että raudottajissa on joku tajunnut laittaa naisen johtoon niin kuin täällä Davrenin tornilla. No, meillä on vähän pistettävä hihoja heilumaan kavereiden kanssa, niin lähdetään tekemään. Ja Paljon tarvitsette aikaa, nimittäin sitä ei ole paljon. no me lähdetään saman tien sinne rantaan nyt. Ja sen jälkeen linnan vouti kokoaa joukkonsa, selostaa muutamalle avainkapteenille suunnitelmat ja he lähtevät jakamaan omaa joukkoaan. Ja teillä on pieni hetki, kun te saavutte tätä jyrkkää kielekettä kauemmas linnalta ulos ja lopulta tähän lähellä rantaa laskeutuvaan satamaan, jonka laitureissa laivat keinuu vähän kasvaneessa aallokossa. Jossain kauempana merellä tuntuu kehkeytyvän tummia pilviä. Ehkä ihan muutama jyrähdys kertoo jostain lähestyvästä huonosta ilmasta. Ja te aika pian kaartin osoittamana näette laivan, joka on valmisteltu näitä kipinän jäseniä varten. Ja muutama hetkeä sen jälkeen sitä aletaan lastaamaan näillä muonavaroilla ja sinne aletaan tehdä tätä ankkuriviritystä niin, että sitä ei huomattaisi ennen kuin on vasta liian myöhäistä. Gustav katsoo ryhmäänsä ja katsoo tuota kaukaisuudessa olevaa myrskyä. Mitä hän sanoikaan? Et ole valmiina tähän myrskyyn. Mikä on tulossa? Tällä suunnitelmalla he eivät ole siihen valmiita. Emme ole voittaneet vielä. Ja pitäkää silmä kovana tuohon myrskyyn. Teemme näin. Ja kivuliaalta tuntuvien pitkien hetkien jälkeen te huomaatte, miten pieni joukko, vain 4 viittoihin sonnustautunutta haltijaa, Naevreen pitkässä kangastakissa huivi kiedottuna harteilleen, hänen johtamana nämä haltijat astelee kantaen mukanaan raskaan näköisiä koristeellisia arkkuja. Ja Naevreenilla on edelleen kädessään tällainen muita pienempi koristearkku. Ja väki antaa heille tietä. Muutamat kruununkaartin jäsenet on muodostaneet pienen tällaisen rivin, jotta he estävät myös heille kirouksia ja sadattelua, syljeskelyä tekevää väkijoukkoa estämästä käymästä heidän kimppuunsa. Sillä tämä koko tilanne on tulen arka. Ja haltijat ovat myös veitset ja jouset herkässä käymässä ihmisten kimppuun, vaan kukaan ei uskalla hyökätä, peläten jonkinlaista taianomaista iskua takaisin. Te olette laiturilla, lähellä tätä laivaa, ikään kuin vahtimassa, että tämä taian käyttö, jonka pitäisi poistaa nämä tulenarat riimut, suoritetaan ennen kuin kipinä pääsee matkaan. Naevren, Hän pysähtyy, kääntää letitetyn päänsä sun suuntaan. Niin. mistä me voimme tietää, että kun olet poistanut nämä riimut taijallasi, et aktivoi niitä uudestaan muutaman meriperin kulman jälkeen? Jos te tietäisitte taikuudesta, te tietäisitte, että minä aion purkaa ne kokonaan. Ja niitä ei voi tehdä takaisin käymättä itse läpi samoja paikkoja kuin veljeni. Mutta vastatakseni hieman
tilanteeseen sopivammin. Teidän täytyy luottaa siihen, että minä olen sanani mittainen. Niin kuin minun täytyy luottaa siihen, että te ette ole virittäneet jotain ansaa tähän laivaan, mihin olen astumassa. Aivan niin. Kiitos teestä. Älä erehdy luulemaan yhteistyökykyäni naiviudeksi, raudoittaja. En erehdy. Ja pitkän katseen jälkeen hän irtaantuu, astelee haltioidensa kanssa tämän laivan kannelle, jonne he laskevat nämä arkut. 2 jää vahtimaan, 1 menee kannen alle tarkistamaan. Ja Naevren alkaa ottaa sitä ankkureista, jonka hän näkee, jota te ette ole onnistuneet piilottamaan ylös, jotta tämä laiva voisi lähteä tässä navakassa tuulessa täysin purjein purjehtimaan kauemmas satamasta. Ja tällä kannella ollessaan Naevren avaa tämän pienen arkun, kohottaa hänen kättään ja te näette kirkkaita kellertäviä sivuja, joissa on taianomaisia riimuja, jotka lähtevät hänen kätensä siivittämänä lentämään. Ja Nial, sä tunnet, että jokin nykii sun raudoittajan takkisi taskussa, ikään kuin vastaten tähän käden heilutukseen. Paperinen sivu. Riittääkö sorminäppäryytesi estämään sivua liikkumasta kaltaistensa luokse? Riittää. Saat painettua tempoilevan sivun alas. Samaan aikaan hän piirtää nämä sivut muotoon. Ne asettuvat ilmaan leijumaan. Niiden välille alkaa piirtyä pieni, himmeää valoa suuntaava säie kuin riimun muoto. Se näyttää siltä samalta riimulta, jonka olette nähneet räjähtävän aikaisemmin paperissa. Ja hetken aikaa hän pitää sen riimun, katsoen jokaista teistä vuorollaan ja ihmisiä, jotka ovat rannalla jännittyneinä. Kaartilaiset puristavat keihäitään kädet vapisten. Ja hän kääntää hänen kättään. Tämä riimun muoto hajoaa ja samaa aikaa pieni pihahdus kuuluu muutamasta suunnasta ympäri kaupunkia. Muutaman talon katon alta kohoaa vaaleaa höyryä. Tämän linnan suuren tornin sivusta kohoaa vaaleaa höyryä. Ja tämä laiva jatkaa tuulen puhaltaessa navakkana eteenpäin. Voimakas tuuli tarttuu siihen. Aallot alkavat kuohuta. Pieni sade alkaa ropista teidän ympärillenne. Laiva loittonee pikkuhiljaa kauemmas ja kauemmas. Yllättäen pysähtyen ja samaa aikaa te alatte nähdä jotain taivaan rannassa, mikä yllättää teidät. Seuraavassa luvussa selviää mitä. Meren kuohut alkavat yltyä jossain horisontissa. Te kuulette, miten valtavat jyrähdykset repivät taivasta ja horisontin näky, jota te ette pysty selittämään, on laiha, rääsyihin pukeutunut hahmo, joka kävelee aallon kuohuvalla harjalla teitä kohti horisontissa. Samaa aikaa tämä alus jysähtää ankkurissaan paikoilleen. Kruununkaarti on samantien toimimassa, ryntäämässä saaden omaa sotalaivaansa vesille. Mutta te olette nähneet uuden näyn, mitä muut eivät vielä ole huomanneet. Mikä tuo on? Minuar. Kaikki laivaan. Sade alkaa ropista teidän yllenne, teidän juostessa laivaan. Se työnnetään liikkeelle laitureista ja kruununkaartilaiset ovat työntäneet suuret airot sen kyljestä, joilla te alatte nopeasti saavuttaa tätä kauemmas meren suulle pysähtynyttä kipinälle varattua alusta, jonka
huipulla tai kannella nämä haltijat juoksentelevat katsoen ja osoittain kauas merelle. Joku näyttää rukoilevan, joku näyttää kaivavan jotain loitsukääröjä, tietämättä täysin mihin valmistuu. Osa osoittelee teitä ja kaivaa lyhyitä jousiaan, ja sade yltyy rakeiksi teidän ympärillenne. Valtava salamointi alkaa halkoa taivasta, ja te näette, miten tämä olento ei enää kävele aaltojen harjalla, vaan hän seisoo yhden suuren aallon harjalla, joka alkaa kasvaa kokoa lähestyessänne teitä ja tätä niin pieneltä tuntuvaa satamaa. Valmistautukaa tälliin, miehistö! Kyllä, raudoittajat, taisteluasemiin! Ei Minuar, ei taas, ei Minuar. Joku on siellä aivan täysin traumoissansa täristen jossain nurkassa, ja samaa aikaa te kuulette ukkosena jylisevän äänen. Tämä myrsky ei koske teitä. Luovuttakaa sadonkirja ja vetäytykää. Jos jäätte sateeseen, jäätte kohtaamaan minut. Ja valtava ukkonen piirtää hetkeksi aikaa tämän aallon harjalta langan laihan vanhuksen lommoiset kalloa muistuttavat kasvot ja pitkä harmaa parta, joka liehuu hänen lähestyessään valtavalla voimalla teitä, ja jokaisen sydän jättää lyönnin väliin, koska se, mikä teitä kohden nyt syöksyy, on se myrsky, mistä teitä varoitettiin. Mutta tämä myrsky on Minuar. Ja siitä me jatketaan ensi kerralla.